Vastaan kysymyksiin mun 4H-yrityksestä ja piirtämisestä. Okei, siis ensinnäkin mulla on ollut 4H-yritys vuodesta 2021 asti ja mä siis teen tilaustöinä piirustuksia. Multa on kysytty viime aikoina kysymyksiä, niin mä ajattelin nyt vastata niihin. Eli ensimmäinen kysymys on se, että piirränkö mä niinku muitakin kuin eläimiä. Esimerkiksi nettisivuilla on vaan eläinten kuvia ja mä mainostan mun yritystä silleen, että mä piirrän eläimistä tilaustöitä, mutta mä siis piirrän myös ihmisiä ja muitakin asioita. Tässä on esimerkiksi mun Mirella-piirustus. Ja sitten mun turistipiirustus. Niin, piirrän myös ihmisiä, mutta siitä mulla ei ole kauheasti kokemusta, että ennen noita piirustuksia mä piirsin ihmisiä tyyliin 3 vuotta sitten, että tosi harvoin piirrän ihmisiä, että ei ole siitä niin paljon kokemusta. Sitten on myös kysytty sitä, että voiko mä piirtää valkoista koiraa, ja se vastaus on, että joo. Eli kun mä piirrän valkoista koiraa, niin se ei ole ikinä täysin valkoinen, vaan siinä on tosi paljon kaikkia muita värejä, mitä ehkä voisi kuvitella. Esimerkiksi kaikkea sinistä, harmaata, vihreätä, violettia, ihan kaikkia värejä, eli sekin onnistuu valkoiselle paperille. Ja sitten on kysytty myös hinnoista, niin ne vähän riippuu työkohtaisesti, mutta mun perushinnat on yhdestä eläimestä, että A5-kokoiselle paperille on 80 €, sitten A4-kokoiselle paperille on 150 € ja A3-kokoiselle paperille 200 € ja sitten lisäeläimet tai hahmot lisää myös hintaa. Ja sitten on kysytty myös ajasta, että kauanko kestää, niin se riippuu aina piirustuksesta, mutta periaatteessa se menee vähän hintojen mukaan, että A5 menee sitten 8 tuntia, A4 15 tuntia ja A3 20 tuntia. Mutta se aina riippuu, että joskus voi mennä vähän enemmänkin. Ja silleen, että en oikein osaa sanoa, kun en mittaa sitä tuntimäärää. Sitten multa on myös kysytty, että mitä paperia ja kyniä mä käytän, niin mä teen tästä kokonaan erillisen videon näistä mun taidetarvikkeista. Tästä ei nyt tule sit liian pitkä video. Ja sitten ehkä tähän loppuun mä voin vielä kertoa vähän tästä mun 4H-yrityksestä, että miten se lähti käyntiin. Eli tosiaan mä oon tykännyt piirtää ihan tosi paljon pienestä pitäen. Ja sitten 9-vuotiaana mä aloin piirtää realistisesti, tai yritin piirtää realistisia piirustuksia vaikka meidän koirista tai silleen. Ja sit mä kans joskus, oiskohan 12-13-vuotiaana perustin Instagram-tilin, ja siellä mä aloin piirtää, tai siinä mä julkaisin mun piirustuksia, ja aloin myös piirtää Instagramissa jotenkin ihmisten koiria. Ja silloin tuli myös mun ekat tilaukset, ja ne oli ulkomaille, ja se oli mulle ihan uskomaton juttu, ja vieläkin, että ihmiset haluaa ostaa mun tekemiä piirustuksia, tai se on tosi iso kunnia. Mut sitten tosiaankin mä en vielä, tai olisin silloin halunnut jo joskus 12-13-vuotiaana perustaa 4H-yrityksen, mutta sitten mä kuitenkin pidin sitä vielä enemmän harrastuksena, ettei se kuitenkaan olisi tullut mitään semmoista stressiä niin nuorena, mutta sitten 15-vuotiaana mä sitten perustin mun 4H-yrityksen ja aloin tekemään tilaustöitä. Mutta kiitti kun katsoitte, tässä oli ehkä yleisimmin kysytyt kysymykset, mutta jos tulee vielä jotain kysymyksiä mieleen lisää, niin laittakaa kommentteihin. Moikka!